Tonikkaa, shout out Toni, yeah. Näitä äijä jammaseen kengät otin. Poloppaa Tonikkaa, shout out Toni, yeah. Mä oon pivla, bitch, mä en oo pori, yeah. Mä oon postet vittu tilkattori, okei. Rosti hittaa vasen vapee, yeah. Ja mä laitin se äijä juokseen Nikoen vapee, yeah. Ja mä puoltaan mun frappee, bad bitch ja se haluu mennä sippaa latteen. Mä melattelee, mulle ei kiinnosta. Tiedätkö minkä takia Kledoksen kaa vittu hiilosta? No mietipä nyt Toni tulee sisään, no niin oikeesti Kabanovi syntynyt vittu itä, no niin mietitään suusiksi. No niin vittu mä muuta läpää kaikki, arvaa minkä takia koska sä naisia, vittu mulla on ruma naama. No vittu alla vaan kusata, no niin tiedätkö minkä takia oikeesti murenamme meinasi jääty, sori pakko korjaa. Ei leikisti, yeah. Äijä muu vaan ihan snekisti, se on niinku Toni, yeah. Ei me voida sopi, yeah. Ei me voida sopi, yeah. Me voidaan sopi, yeah. Ei me voida sopii. Poistatte multa heikikin. Ja mitä poistatte, no vittu pilvekin. Ja pihotte peukkukin. Naapuri mukaan katolla chillaamassa paskaa peukkukin. Akapella, Akapellana. No minkä vitun takia tuo biitsikin voimassa. Venata. Me venataan. No niin, mä tuun taas sisään uusis, minkä vitun takia piti ottaa flowi kiinni. No mä otin todellakin. No kattokaa nyt taas, vedän kuperkeikkaa vasempaa oikeeseen vittu. No mihin halutaan. yeah. Anna pistiset vetää nopea kuperkeikka. Mulla on parit pakettia, menit superteippaa, superleikkaa, yeah. Leikataan, arvaa mitä, ei ainakaan sanota poikki. No mut leikataan, no leikata vittu koskaan. Mitä vittu mikissä, oikeesti Kabanovi, no kukas mukaan tikissä.